Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun nuoriso ei mitään ymmärrä. Lähettävät heti terapiaan, kun Ilkka vähän sinertää. Kyllä ei semmoitteesta muuta seuraa kuin ongelmia. Sukupolvia. Iljällekin tuliaisia. Oi, oi, oi. Kansakuntien. Jeltsinistä en tykännyt. Oli juovuksissa, kun tanssi siinä panssarivaunun päällä. Ja vuorten eskortin välillä. Kun menette kauppaan, niin Mirjakö ajaa? Mä menen mieluummin lyhyet matkat polkuperällä tai kickbikella. Millä? Sekä varoittaa, jos hame on ratissa. Mulla on maanantaina oma ura pelissä. Miten sä tuet mua? Lähetä tänne tän yli-ikäisen vaihto-oppilaan, että kiitos, kiitos paljon. Sä oot käynyt koulun aikuisiellä 17 vuotta, etkä tiedä mitään. Joo. Ai, mulla on 3 lasta. Äiti ole, mutta en miniä. Kaikkea muuta, mutta en miniä. Missä on aika pahana? Silleen Margaret Thatcher pahana. Kyllä on nykyihmisellä aina kiire. Miksi äiti lähtee? Kuule, ne klapit ei tuu istuskelemalla siinä. Pitäis pysähtyä, että katse tarkentuisi. Näkis sen, mikä elämässä on oikeasti tärkeintä.